Kuvaan. Mutta klooni! Äsken meni tuolla purustilla. Ei mitään. Ei mitään, että pelästä niitä. Oi! Oi vittu! Oi vittu! Oi vittu! Sattu! Oi vittu! Vittu! Kuvaaja kävi vähän pahaa. Kuvaajalle kävi vähän pahaa. Turvallinen kuin kana ja perse. No niin, nyt mennään toiseen paikkaan. Minne Mennään tuo? toiseen paikkaan. Okei. Otappa tästä kuvaa ja... Oota. Minne paikkaan? Takaa. Älkää ihmetelkö, jos se kuva on nyt tehnyt lunta. Minä kuvaaja laittoi hanskat. No niin, kuvaaja, otatko tämä? Siirrytään seuraavaan paikkaan. Joo. Kuva ei vielä lopu silti. Niin. No, mennäänpä nyt laskemaan niin tuohon. Seuraava kohtaus tuossa. Siinä. Sampunnulla on sitten valo päällä, että älä ihmettele. Kyllä jos katsoo, että me mennään pimeiseen paikkaan laskee, niin kyllä siellä tarvii olla. Niin, että kloonit ei tule. Että tämä video näkyy sitten. Niin. Sampo, kuulepa. Toi heijastimet näkyy aika hyvin. Ei mitään, mutta lasketaan. Ei mitään, ei laskenut. Koska perseelle ei satu ikinä mitään. Niin. Ja kuvaaja menee nukkumaan. Kuvaaja, menepä siitä nyt pois. Kuvaaja, mene pois. Ai, oli kiva päivä. Ja kuvaamaan takaisin. Oi sitten kuvaajakin tulee nyt tänne suoran huipuun. Ja kuvassa taas näkyy lunta. Niin pitkään, että minun ja sinun pitää lähteä pois. Niin pitkään minä kuvaan tätä. Mä kuvaan tän. Nyt kuvaaja lähtee kyytiin. Nyt Sampo sinä kuvaa. Okei. Nyt vaihdetaan kuvaaja. Niin, kattokaa kuvaa. Hän kaatui. No heijastimet näkyy ihan hirveän hyvin. Näkyykö tässä? Vau. Nyt vaihdetaan kyllä kuvaaja. Kyllä vaihdetaan kuvaa ja... Ei vaihdeta. Miten niin? Mä laskin monta mäkkeä. No minä haluan laskea. Se on minun puhelin, eli minä olen kuvaaja. Selvä, mä taidan lähteä. Miksi? Kotiin. No okei. No niin, nyt mä kuvaan. Rupeahan veti laskemaan. Ota sinä tästä energiaa. Tuossa hän syö energiaa. Tuossa hän syö vähäisen lunta. Haluatko lisää lunta?
Okei, mä voin antaa. Täältä tuo pikku kakkara. Pikkuinen kakkara. Kakkara. Haluatko Veeti lisää kakkaa? Ei kun lisää sitä. Joo, noin. Okei, mutta minä voisin antaa täältä yhden ison möykyn. Älä nyt heittele, äläkä ratkee mulle. Rakeset lentää! Kake. Kuvaaja menee nyt alas. Tää oli pitkä lasku. Pitkä lasku. Tuolta tuonne. Onpa, tässä kuvassa pitää näkyä. Älä näyttele niitä keskareita. Siihen tuli jääpala. Ei mitään. Tämä video loppuu aivan kohta. 5 sekunnin päästä. 5, 4, 3, 2, 1 ja 0. Video loppuu. Aivan kohta. Lopetetaan videon. Ja nyt.